No morjentes taas. Nyt on mies yhtä hymyy, kun on... Ollaan EM-kisoissa, eihän tässä... En mä tiedä, vittu. Parta kasvaa, vittu. Nyt on, olla, panitetaan niin paljon. No pukki, no paadi, alkaa Teemu pukki. Seuraavaksi me jäädään vähän kaljuksi varmaan. Todennäköisesti ajan, en mä tiedä. Jotenkin tää tarttuu, tää meininki, tää fiilis. Ja... Me menin niin pitkälle tuossa aikaisemmin, että seuraavaksi tulee EM-kultaa. Kyllä mä tiedän, että se on vähän absurdia. On se sitten nadista absurdia, mutta nyt ollaan saatu se juna liikkeelle, niin antakaa se juna mennä, ei tätä pysäytetä. Mitä vittua? Ota juna vaan mennä tuk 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 eteenpäin. Siellä menee vähän riveä vittu. Meillä on niin hyvä, meillä on niin hyvä. Nyt on niin hyvä puuki päällä, että tästä tulee. Ei se. Unohdetaan nämä vanhat pettymykset. Nyt voi ainakin viimeistään unohtaa. Voidaan unohtaa se Unkari oma maalisi viime sekunnin. Sillä ei ole enää mitään väliä. Ei mitään väliä. Sillä 5-0-5-1 johon Ruotsin vasta lätkäs. Sillä ei todellakaan ole enää mitään väliä. Joku juttu tapahtuu just nyt. Me väitän, että meidän kansallisessa identiteetissä jopa te, ketkä ette siellä seuraa jalkapalloa kauheasti. Niin te tuutte huomaan muutoksen. Ei ole enää sitä, että se hävisi. Tänä iltaa se hävisi viimeistään. Nyt se varmaan tulee. Nyt se varmaan tulee se tappio. Kyllä toi liihteäs tai silti. Kyllä ne. Ottakaa vähän. Me vähän vielä onnest soikeena. Huomaatteko? Tosi soikeet. Mun kasvot näyttää tosi paljon soikeammalta kuin normaalisti. Se johtuu vaan onnesta. Sitten mulla on uusi tämmönen valaistus tästä. Mä en tiedä yhtään, mitä tässä kuullaan tässä. Tällä tämän menee. Me ollaan EM-kisoissa. Niin kuin joku vittu toista 100 vuotta odotettu. Nyt me mentiin sinne ihan niinku tosta vaan. Voitettiin ne pelit, mitkä piti voittaa. Sitten voitettiin ne pelit, mitä oli mahdollisuus voittaa. Ja sitten joku lihteästä tai viime peli. Me voin myöntää. Rehellisyyteen tämä on perustunut tämä mun vlogi. Kyllä mun semmoinen pieni epäilys, tai ei epäilys, tai oli se pieni epäilys. Mitä vittua, että me vittu raastetaan se yksi vitun tasapeli sieltä. Niin, sieltä se nyt tulee, just tässä vaiheessa. Sit joudut vielä jännittää jotain yhteistä. Ei tarvinnut. Niin kovin jätki. En tiedä, mulla on jotain asiaakin tässä sanottavana, mutta me on niin vittu tästä pelihuumassa. Emme maa minkään. Mitä me nyt tää nyt yritetään sanoa, niin... Jos Markku Kanerva tulee tuon ovelle ja vaatii sitä, mitä me on joskus luvannut. Tää on K16 edition, tää jakso just. Niin emme pitti sanoa ääneen. Mutta ne, ketkä on seuraa, ne tietää ihan tasatarkkaan. Niin. Totta kai me pidän lupauksen. Ja olisi tietyllä tavalla, olisi tosi makea, jos Markku Kanerva tulisi tuohon ovelle. Näin just sun blogin. Ja lupasit kuulemma ottaa mut poskeen. Niin.
mikä me olisin siellä sanoa, että tämä on vaan läppää. Läppähän tämä on, mutta sitten... No, peremmälle Markku tuohon noin. En oikein tiedä. Olisi tosi vaikea hetki. Se olisi tosi vaikea hetki silleen, niin kuin tässä riamun keskelle, niin sitten oikeastaan täyttää se oma panos joukkueelle. Ai vittu. Mut sieltä se tuli.